Mikä se muuten tuo emännän kukkien salaisuus on, kun ovat niin suuria ja kauniita? Oi, eihän tässä nyt mitään niin suuria ja kauniita ole, mutta onhan meillä tuolla salin puolella, siellä on saniaiset vähän kauniimpia kuin tämä unelma nyt tässä, mutta ehkä se on tässä vanhassa tuvassa se vaan se salaisuus. Tämä vanha tupa kai henkii sitä henkeä, että kukatkin pitävät. Olisiko se sitä? Mitäs te olette tänään tehneet täällä? Oho, on ollut hommaa aika paljon. Laatikoit on paistettu ja kuusen haki pappa. Musta tuntuu, että toi kuusi on kyllä valkattu jo kesällä, että se on löytänyt noin hyvän näköisen, kun luntakin on niin paljon. Sitten tietysti kuusta koristettiin ja viimeiset siivoamiset on siivottu ja joulusaunassa on käyty ja kaikkea mitä aattona yleensä. Mites tämä toinen tyttö? Laulaisitko sinä laulaa? Joulupuu on rakennettu. Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Maamuusia ripustettu on kuusen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat suuresti. Kiitos. Sehän oli kaunis. No vieläkö sä pukki muistaa niitä nuoruuden aikaisia joululauluja? No kyllähän minä joitakin, onhan niitä tässäkin tuvassa laulettu monta kertaa. Toisenlainen se oli joulu, minä muistan kun Tuomaskin oli pikkupoika, oli se 5 vuoden ikäinen. Niin piti puuauto saada lahjaksi ja kyllä se taisi tulla silloin.